Pikainen trade recap. Tänään otettiin V. Eli aivan ensimmäiseksi tuossa Market Open ja Asian Persuasion Session oli hyvin formannut tonne sell-sidea. Samalla Market Openissa fillattiin 4 tunnin käppiä ja käppiä ei inversattu eikä myöskään tunnin käppiä inversattu, joten se oli aika hyvä shortti confluence. Itse entry oli tosta, kun inversattiin noin molemmat 5 tunnin käpit. Mä kyllä venasin vähän, että se olisi tullut vielä tohon 3 minuutin käpille, niin se tulikin sitten loppujen lopuksi, mutta mä entrysin jossain tossa. Mulla oli eka break even tossa, mutta sitten kello alkoi menemään yli 10 ja päätin, että no, tehdään siitä sitten take profitti, mutta olisi se mennyt tonne previous day loweihin ja se olisi ollut aika hyvä RR. Mutta win is win. Tämmönen voitto tällä kertaa. Ei varmaan muuta. Hei hei.